Hei hei! Tässä olisi Salama-malliston Trio kolmipyörä. Eli tämä on täydellinen pyörä heille, joilla on sitten pikkasen jo haasteita tasapainon kanssa. Koska tässä kun on 3 pyörää, eli 2 takana, 1 edessä, niin tämä on sellainen hyvin vakaa pyörä ajaa. Ja tässä voi ihan niin kuin istua polkemattakin, koska ei tarvi pelätä, että kippaa. Ja tämän pyörän edut on siinä, että tässä on hyvin matala toi runko ja leveä tämä väli tässä. Että tähän on tosi helppo nousta kyytiin. Saat jalat tuosta kätevästi yli. Vakiona tässä pyörässä on sitten toi iso tavarakori edessä, tavarakori takana ja sähköavustus. Ja sähköavustuksen hyöty on kyllä siinä, että kun sä lähdet polkemaan, niin sä jaksat sillä todennäköisesti niin kuin pidempiä matkoja ja useammin kuin jos menee sellaisella, mikä on ilman sähköavustusta. Ja toi sähköavustushan kytkeytyy päälle, kun sä lähdet polkemaan, ja kytkeytyy pois, kun sä lopetat polkemisen. Et hyvin yksinkertainen käyttää. Ja tämän pyörän pystyy sitten vielä varustamaan sitten kaasukahvalla. Et hyvin pienellä lisämaksulla saat sitten siihen kaasukahvaan. Silloin sitä voi niinku käyttää vähän niin kuin mopotyylisesti, vaikka ei tämä nyt mikään mopo kuitenkaan. Kaasukahvan hyötyhän tulee siitä, että sä pystyt ajamaan tätä pyörää vähän niin kuin mopotyylisesti, mutta ei kuitenkaan ole tarkoitus, että sillä ajellaan niin kuin mopo, vaan kaasukahvan hyöty on eniten siinä, että kun on raskas päästä liikkeelle, esimerkiksi johonkin jyrkempään ylämäkeen tai niin, että toinen takapyörä on vaikka jossakin kuopassa. Et silloin sitä kaasukahvasta sä saat sen avustuksen saman tien kytkeytyä päälle, ja sitten kun sä lähdet polkemaan, niin se normisähköavustus kytkeytyy silloin. Että niin kaasukahvaa ei tarvitse koko ajan silloin pitää päällä, vaan se normaali sähköavustus toimii sitten polkiessa. LED-valothan on sitten vakiona, etuvalo, takavalo, kaikki lakisääteiset varusteet ja hyvin suosittu pyörä. Ja akun pystyt sitten lataamaan tässä niin kuin paikan päällä. Tai sitten se on tosiaan helppo ottaa irti, se on avaimella lukittu tuosta auki ja sitten nostetaan sieltä mukaan sisälle ladattavaksi. Ja siinä on sitten se latauslukko. Sitten latauksen jälkeen niin pistetään vaan takaisin siihen ja virta päälle. Että toi avainhan toimii niin kuin virtalukkona sitten samalla kanssa. Tämä Salama Trio kolmipyörä, niin tämähän on sellainen tuote, mitä on koko ajan vuosien aikana parannettu ja hiottu vielä paremmaksi ja paremmaksi ihan asiakaspalautteiden perusteella. Et ihan kiitoksia vaan kaikille käyttäjille, jotka antaa palautetta. Et nyt on esimerkiksi, kun tuo runko on hyvin matala, niin se vaikuttaa tuohon ajo-ominaisuuksiin ihan merkittävästi. Et mitä ylempänä istuu ja mitä ylempänä on pyörän painopistekin, niin sitä huojuvampi semmoinen tuntuma tulee. Ja toinen asia, mikä kannattaa huomioida, on tuo etuhaarukan kulma. Eli nyt toi on aika isossa kulmassa eteenpäin ja sekin tekee tästä pyörästä vakaamman ja mukavimman ajaa. Et ne on semmoisia pieniä yksityiskohtia, mitä ei välttämättä tule ihan niin kuin mieleen tuolla, kun verkkokauppoja ja muita kolmipyöriä vertailee, mutta tästä saa ainakin semmoisen pyörän, mitä on kehitetty ja meidän olosuhteisiin suomalaista designia, niin ihan varmasti hyvä ratkaisu.